täys yli 100. Huomio, pitkä helppo oikee plus. Heti lyhyt helppo vasen minus kapea aukkee 140. Pitkä helppo oikee yli 4. Huomio, vasen eri kapenee vähän sumppu, vähän hiekkaa. Heti pitkä oikee eri helppo. Ja nyt oikealle täys. Vasen täys 150. Huomio, oikee nopea plus helppo kapenee, kostee alku hiekkaa. Heti pitkä vasen nopea, kostee hiekkaa. Nyppy ja lyhyt helppo oikee plus 3. Helppo oikee yli jatkuu nyppy oikealle ja lyhyt helppo vasen minus aukee 120. Lyhyt helppo oikee plus yli aukee 6. K vasen plus kostee varo sisään kapea silta. 4. Pitkä oikee nopea plus varo ulko. 3. Lyhyt helppo oikee ja vasen täys. Nyppy oikealle täys 100. Oikee täys 8. Tupla huomio helppo oikee plus. Heti vasen eri. Ja lyhyt oikee plus 10. Vasen nopea vähän hiekkaa aukee heti 4. Helppo oikee vasen kapenee ja aukee 4. Nyppy lyhyt helppo vasen plus 5. Oikee nopea plus helppo. Ja lyhyt vasen eri plus kapea 7. Vasen eri aukee yli 10. Oikee nopea miinus silta aukee. Oikee 2. Vasen eri kostee. Jatkuu vasen täys 4. Helppo vasen plus ja oikee täys 130. Oikee 10. Oikee nopea plus helppo. 10. Pitkä vasen nopea plus aukee heti. 4. Lyhyt oikee vasen eri plus aukee 100. Pitkä oikee nopea plus 15. Pitkä vasen nopea aukee, kostee vähän hiekkaa. Jatkuu pitkä vasen eri. Pikku nyppy oikee laita, helppo vasen minus 3. Pitkä K oikee risteys. Ja nyppy 3. Lyhyt oikee nopea plus kostee ja vasen nopea plus aukee. 2. Pirun pitkä oikee nopea. 2. Hae vähän pitkä vasen nopea kostee. Ja pitkä oikee eri 10. Huomio, pirun pitkä vasen nopea aukee vähän hiekkaa.